Tervetuloa uuden videon pariin, Soratina25, ja ennen kuin video alkaa, haluan ilmoittaa teille pari asiaa. Nyt on Discord-serveri auki, linkki descriptionissa, Ratskareisin headquarter, sinne pääsette kaikki joinaamaan, ja siellä pystytään ilmoittamaan teille, milloin aina tulee mahdollisia katsoja pelejä täällä. Siellä voit keskustella kaikkien kanssa ilmaiseksi, joten linkki descriptionissa, joinatkaa sinne. Sitten myös käykää ottamassa mun sosiaalisessa mediassa haltuun. Tossa mun sosiaaliset mediat, ottakaa siellä haltuun. Sinne päivittelen myös kaikkea tärkeää asiaa, että mitä tulee liittymään niin kuin jatkoon videoihin, striimeihin mahdollisesti ja kaikkea tämmöistä. Niin ottakaa seurataan nekin. Ja viimeiseksi tilatkaa kanava ja tykätkää videossa, jos olette uusia. Ja eiköhän nyt mennä itse videon pariin. Okei, aloitellaan tästä nyt siirtyminen tonne Singaporeen. Kilpailu, aikaa ajetaan tässä, mutta kilpailusta ajetaan myöhemmin, kun mulla on enemmän aikaa. Enemmän aikaa sille, pistetään kalenterin kaikki mahdollinen, koska se on nyt taas mahdollista. Mites vehiclen osat? Joo, kyllä me voidaan vetää tääkin täällä. Ensimmäinen tämmönen tehtävä. Decline, me ei haluta menettää se fokussia Schumacherilta. Se on niinku todella tärkeä kuitenkin, me tiedetään se erittäin hyvin. Päästään kalenterissa eteenpäin. Saadaan myös, pitäisi saada hyvät rahat, koska nyt kun me ei me ei menetetä viikossa paljon rahaa, niin se on niinku hyvä fokus ja Schumacherille vähän gymille, koska Awareness sillä on jo melkein täys mun mielestä, muistaakseni, jos oikein muistan ulkoa. Awareness 92, no ei ole täynnä, mutta enemmän me sillä gymillä fokusilla tehdään kuin sillä gymihommalla. Taas melkein miljoona rahaa ja meillä alkaa olemaan 9,5 miljoonaa. Se on ihan hyvä määrä siihen nähdä, että kuitenkin, että kuka me ensi kaudella tullaan ottamaan tänne meidän tallikaveriksi, mutta mennään Singaporeen. Nyt se on tapahtunut. Regulation change. Kolmeen osa-alueeseen on aerodynamiikka, kehä ja moottori. 53 osaa. Nyt on paljon tekemistä sitten. Nyt on sitten todella paljon tekemistä. Pystytäänkö me tekemään? Meillä on tää shutdowni menossa, niin me ei voida vielä nyt tehdä. Nyt ei voida säästellä näitä. No mut me voidaan, no eipä niillä oikeesti mikään kiirekään ole onneksi. Et me tehdään ne sitten niinku oikeesti kauden ihan lopussa, kunhan me ollaan niinku saatu ne rahat. Rahat sitä tulevaa varten, mutta tulevaa kuljettajaa varten, mutta mennään eteenpäin. Tai vaikka katsotaan huviksen tätä R&D-hommaa. Siellä on Ferrari ottanut McLarenin. Siellä itse asiassa kaikki top, jokainen top 5 talli on ihan lähellä toisiaan. Tää toiset top 5 on täällä alempana lähellä toisiaan, joten Okei. Ensimmäinen kierros on jo ihan lupaavan näköinen. Tai niin kuin lupaavan näköinen siihen, että jäätiin vain 70 Ferrarista. Ja se niin kuin parantaa. Schumacher meitä 60 nopeampia. Kaikki kuitenkin vetänyt kierroksen. Siellä on kuitenkin, kyllä mä uskon, että siellä Piastri on, pitäisi parantaa. Ja me lähdetään kuitenkin vielä uudelle kierrokselle tässä. Kyllä on mukava parannus 70, mihin se meidät nostottaa, sija 8. Nyt oli hyvä kierros, nyt oli tosi hyvä kierros. Wow. Tippuin avat sitten Latifi Stroll, Magnussen Purser, Chu ja Vettel. Mihin meidän kierros tulee riittää? Se on 358. Se on sija 12. Okei. Voidaan olla tyytyväisiä siihen nähden, miten meillä niin kuin Monsassa meni, niin tää oli hyvä. Tää oli tosi hyvä. Tää oli erittäin hyvä. Miten Schumacher? Ei me jää Schumacherista kuin 20. Anteeksi. 14 tuhannesosaa. Meidän takana tippui. Nämä olivat muuten Tsunoda, Bottas, Williamsit. Top 10 on kaikki ne, jotka onkin meidän edellä. Et siinä ei mitään niinku ihmeellistä. Jopa Sainz top 2 niinku Q2 aikana. Joten katsotaan sitten kilpailussa. Mä ajan sen sitten myöhemmin, mutta näkyillään siellä sitten. No niin, sitten se olisi muutaman päivän jälkeen taas aika ajaa tämä kilpailu, että
en nyt muista montako päivää sitä, onko jopa viikkokin melkein joku Singaporen aika, jota ajettiin, mutta tapahtunut on sen jälkeen paljon. Esimerkiksi Miami-huppari on tullut vihdoin, tämmönen McLarenin kiva huppari. Tykkään erittäin paljon mun uusi lempihuppari. Tuli oltu koulukuvassakin tällä, mutta höpinät siksi ja eiköhän lähdetä sitten kilpailun pariin. Fantastic qualifying session. It's time to see how our starting grid looks like for today's race. Lando Norris will lead us away from pole position, and P2 goes to Daniel Ricciardo, a strong showing from the Australian. As we continue through the rest of the grid today, we have Russell, Gasly, and Sir Lewis Hamilton, and Sainz, Verstappen, Ocon, Oscar Piastri, and Mick Schumacher. Michael Schumacher, The Flying Finn, Charles Leclerc and Albon, Bottas, Vettel, Guan Yu Zhou and Kevin Magnussen, Stroll, Tsunoda, Teo Pourchaire. They'll be starting further back after an earlier grid penalty, and Nicholas Latifi. It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today. Kyllä musta tuntuu, että normistrategialla mennään ja bensaa voitaisiin ehkä pikkusen lisää. En ole ihan varma, miten tämä bensa toimii täällä Singaporessa. Direktorissa ei mitään kummallista, että McLarenilla taas huippumeno päällä. Gasly on nyt, joka lähtee softeilla. Tuo on aika jännä. Oikeasti on nyt, joka lähtee, joten saa nähdä, minkälainen tästä tulee. Me lähdetään sieltä 12. Meidän tallikaveri Schumacher lähti sieltä 11. Ja eikä mennä itse kilpailun pariin. Käydä vähän ekaa vaan lämmittelemme sekä muutaman kerran näitä renkaita. Nopea tässä lämmittelykierroksella voisin mainita senkin, että Season 4, niin mä oon päättänyt Season 4 tallikaverin. Ja no, pitää vaan toivoa, että se pääsee vaan meidän talliin ja meillä riittäisi rahat. Se on ainut, mikä voi vielä estää sen. Ja templateinkin on tehnyt ja suunnitellut Season 4, minkälainen se tulee olemaan, koska voin sanoa, että Season 4 voi tulla jopa sarjan paras. Mulla on vähän jotenkin semmoinen tunne, mutta vielä kuitenkin neljä kilpailua tämän mukaan lukien, niin voidaan varmasti saada vielä mielenkiintoisia kilpailuja. Sekin kyllä, mikä on tosi kiva, niin puolentoista viikon päästä sitten Devilsissäkin Singaporen GP, joten vähän jännittää, miten siellä tullaan käymään, mutta 0,2 on meidän lähtöruutu, joten katsotaan nyt ainakin ekalla kaudella Singaporen GP meni ihan hyvin. Tokalla kaudella se oli vähän tylsähkö, että katsotaan nyt, viime kaudellahan Singaporen GP oli viimeinen kilpailu, missä ajettiin niin kuin ylipoweritella AI:lla. Sen jälkeen tuli se AI-päivitys ja päästiin nauttimaan tästä niin sanotusta paremmasta AI:sta, mutta lähtö on huono, ei saatu yhtä samanlaista tähtöä kuin mitä Devilsissä saatiin parilla ekalla kerralla, mutta silti päästä vielä haastamaan kuitenkin Leclerckia ja lähettää vielä Schumacherin rinnalle myös. Siellä joltakin lähtee osia vähän, en ole ihan varma kuka se on, mutta voidaan ehkä sen kautta vielä nostaa yksi sijoitus tähän heti alkuun. Ainakin Piastrin ohi, jos päästäisiin, niin olisi tosi hyvä. Se taitaa olla Schumacherilla on ehkä hieman lähtenyt siivestä palanen. Mutta startti on hyvä meidän kannalta, että niin ei niin rikkinäinen startti, että noustiin sijoituksia ja auttaa meitä sitten etenemään tässä eteenpäin ja lähdetään Piastri haastamaan. Onnistutaan siinä, hyvä juttu. Seuraavana Schumacher, oi siellä on Schumacherilla on se siipirikki. Se nyt hidastaa meitä tosi paljon. Se hidastaa meitä tosi paljon. Onko taas suoranopeus sitten mennyt rikki vai mikä homma? Kuvittelenko mä? Nimittäin aika helposti lähti vaan eteenpäin meitä karkuun. Me niinku päästään koko ajan Piastria karkuun ja Ocon pääsee meitä karkuun. Että tää vähän pelottaa siltä, että tämmönen vähän yksinäisempi kisa jälleen kerran valitettavasti. Mut ainakin pisteellä ollaan, että se on niinku hyvä puoli. Mut kaikki edellä olevat autot, ne on vaan niin ylivoimaisia meihin nähden. Ja sitten Piastrissakin, vaikka Ferrari on alla, niin vaikuttaa ehkä enemmän se, että se on niinku Piastri. Että se on F2-kuljettaja eikä ratingi ja nää on vielä kauhean isoja. Niin sitten on ensimmäinen varikolla Gasly. Gaslyhän aloitti softella, niin tuleeko nyt hakemaan sitten mediumit? Taitaa hakea kyllä. Okei. Olisin ehkä kuvitellut, että harde yrittäisi niille sitten loppuun asti, mutta 23 kierrosta mediumeilla, niin on kyllä aika pitkä matka. Kyllä se vielä yksi toppi ainakin on tulossa Gaslyltä. Hei, keltainen lippu. Se on toinen alppineista. Tää on hyvä. Carlos Sainz on ulkona kilpailusta. Tuoko tää turva-auto? Ei taida kuitenkaan tuoda. Sehän olisi ollut vielä kivempi unelma tähän väliin, mutta ei tuo turvauta. Noustaan taas yksi sijoitus tästä. Kohta kyllä Gasly tulee meidän ohi, että sillä ei niinku
sitä vastaan ei todennäköisesti pystytä kamppailemaan, koska siellä on tuoreet mediumit alla ja nopeampi mersu. Niin kierros on 14, ollaan kohta menossa kierrokselle 15, mutta tällä kierroksella tullaan vaihtamaan renkaat, käydään hakemaan haaritalle ja niillä olisi sitten tarkoitus ajaa kilpailun loppuun asti aina, että toivottavasti päästäisiin ihan puhtaasti varikolle ja ilman mitään. Ja nyt kun vaikka vielä turva-auto tulisi tähän, nyt tässä vaiheessa, niin sehän olisi unelma. No niin, tällä kierroksella käydään hakemassa softit. Voi olla tiputtaan Piastrin taakse, mutta onneksi meillä on kaksi kierrosta vielä matkaa maaliin, niin voidaan sitten yrittää ekalla kierroksella päästä Piastrin ohi ja vikalla kierroksella ottaa se nopein kierros. Katsotaan nyt miten käy ja ideaalihan se kuitenkin pysyttäisi edellä, mutta se on vaan ideaalia. Katsotaan nyt miten loppu sitten oikeasti käyt. Nyt vaan pitää muistaa, että se on se, ei se eka vaan tässä. Täydellinen pysähys. Taitaa päästä edelle. Just. No meiltä pieni ajovirhe tohon sitä, mutta nyt meillä on niin tuoreet renkaat, niin katsotaan miten pitkään meillä menee, että päästään ohi ERSS-stä vikalle kierrokselle, niin päästään sitten sitä käyttää nopeampaan kierroksen. Pito on ihan erilainen. Oh. Upea ohitus. Aivan upea kierros. Nopein kierros on tosta on pakko tulla. Vähän menee vielä pitkäksi ja 3 sekuntia parannettiin meidän edellistä parasta aikaa, mutta siellä 8, 5 pistettä. Tuloksellisesti voi olla tosi ylpeitä. Kilpailussa nyt itsessään ei tapahtunut mitään, että kaikki edellä olevat oli meitä paljon nopeampia, takana olevat oli sitten meitä hitaampia, niin toivottavasti Yhdysvalloissa tapahtuu muutos, mutta ennen 3 kilpailua ennen, kun kausi loppui, niin Norris varmistaa maailman mestaruuden. Se on ollut ihan ylivoimainen kausi häneltä tällä hetkellä, ja annetaan pienet sille, aplodit hänelle. 2 mestaruutta meidän My Team-sarjassa nyt hänellä. Periaatteessahan tuolla taistellaan vielä ehkä 2. sijastakin ja 3. sijasta, mutta alkaa olemaan erot sen verran isoja, että ei ehkä. Me voidaan hyvällä tuurella vielä taistella 9 sijasta, mutta pitäisi nyt olla Piastri parempi sitten näissä vikaisissa kisoissa. Kanadalaiskuljettajat edelleen ainoat, joilla ei vielä löydy pisteitä tällä kaudella. Konstruktorit näyttää tältä. Kyllä alkaa näyttämään jo aika varmalta tuo meidän 6. sijakin, että se on erittäin hyvä. Ja voidaan jopa ehkä vielä haastaa Red Bull, jos nyt saadaan 3 hyvää kisaa tähän loppukauteen vielä alle. Mut suunnataan tästä sitten kohti Singaporea. Edelleen meiltä löytyy facilities ja shutdownuttuna, mutta rahaa me tarvitaan. Me tarvitaan todella paljon. Tässä nyt on mukavasti aikaakin, niin eiköhän pistetä kaikki nämä. Mun mielestä pystytään pistämään, joo, erittäin hyvä, niin hyödytään sitten aika paljon. Menetetään kyllä rahaa aika mukavastikin, mutta taittaan saa kuitenkin samat takaiset. Tänne päin ei oikeastaan mitään tekemistä, kattokaa tää ero. Miten kaukana noin edellä korkealla olevat muut on, että niin kuin ei mitään järkeä tossa oikeasti, niin kuin wow. Vapaa-harjoitusta ajettu, käytin taas vanhoja moottorin osia, niin pistetään nyt takas tuoret, niin ei tule ainakaan ongelmia aikojen kanssa, että Energistoren mä oon yllättynyt siitä, että tää on edelleen tää meidän, Control Electronics, tää on ollut ekasta kisasta lähtien tää sama, ja edelleen tosi hyvin vielä kestää, ei olisi puolessa välissä, niin jotenkin todella yllättynyt ton kautta, mutta Gearboxi 41%. Se oli meidän nopein kierros muuten Singaporessa nyt tälleen jälkeenpäin kun katsoin. Niin okei, se oli meidän ensimmäinen ja voidaan olla tyytyväisiä siihen. Aika jos tulee satamaan vettä, en tuu tietämään, tuuko tykkäämään. Vesisade, siis Yhdysvaltojen Austinin rata on tosi kiva, mutta vesisateessa niin en tuu kyllä yhtään tietämään. Ja, retirement and announcement. Here's some interesting news from the paddock for you. Looks like Sebastian Vettel is going to be retiring from the sport soon. Sebastian Vettel lopettaa uransa formuloissa. Ensin ekana oikeassa elämässä ja nyt tässä kareerissa. Ja se meinaa sitä, että Vettel ei enää voi sitten signata tulevaisuudessa meidän tallikaveriksi. Viimeinen mutka. Kaasu aikaisin ja meidän kierros riittää. Meidänhän 30. Meihän 30 Leclerkin ajasta, mutta meillä riittää vielä bensa tähän toisen kierroksen, niin totta kai me tehdään näin. Kyllä tosi vaikea täällä vesisateessa ajaa. Ei ole setupi vesikeliä varten, että niinku vesikeleistäkin kyllä se intermediate on semmoinen, mistä tykkään enemmän ja yleensä pärjäänkin siellä myös paremmin, mutta nyt saatte ainakin parempi ulostulo, ollaan parantamassa jo melkein 40.
se on ihan hyvä. Mutta katsotaan nyt sitten vielä erikseen, että mihin se tulee enemmän riittämään. Kyllä sitä 6,50 tulee parannusta ja Gasly ajasta vaan 90. Sanotaanko, että on tosi vaikeeta. On tosi vaikeeta täällä nyt ajaa. Niinku, hyvä kierros ollaan saatu, se on niinku, se on ollut hyvä puoli, mutta sit käy näin. No, ehkä se kertoo vaan se, että mennään varikolle. Oi jaa, vaan 20 kärjestä. Nyt on ollut tosi tasasta siellä. No eikä oikeastaan ketään yllätyksiä tuollakaan, että niinku, aika jännä. Ollaan Schumacheria 60 nopeampia. Oho. Ketäs sinne sitten muuten tippu? Vettel, Bottas, Leclerc, Tsunoda, Schumacher, Ocon. Okei, Gasly kakkosektorissa 10 ja 5. Onko meillä mitä mahdollisuuksia saa kiinni tuossa? Tarvittavan tässä hyvä ulostulo. Tässä voi aika helposti yleensä lähteä vähän pitoon, mutta saahan hyvä. Ollaan vaan 10 takana, joten viimeinen sektori voi myös ratkaista aika paljon. Katsotaan nyt. Nämä seuraavat mutkat on haastavia vesisateella. Se on jo tämänkin aika jo aikana huomattu. Okei, viimeinen mutka. Nyt apexi hyvin ja ei pitkäksi. Niin. Se on ihan hyvä. Mites vaan se kierros sitten näyttää. Meidän sijoitus tulee olemaan P7. Okei. Austinin kilpailusta voi tulla mielenkiintoinen. Ollaan 50 kärjestä ja Russell ottaa kärjen. Siellä on myös Sainz ja Hamilton top 3:ssa. McLaren ei saanut oikein kunnon kierrosta, joten tästä on hyvä jatkaa kilpailu, mutta kilpailu tullaan jäämään sitten myöhemmin. Mä lopettelen tältä päivältä ainakin nyt pelaamisen. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. George Russell will begin today's event in pole position and Lewis Hamilton completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Norris, Ricciardo, Pierre Gasly, the Flying Finn, Oscar Piastri, Verstappen, Mick Schumacher and Esteban Ocon, Michael Schumacher, Tsunoda, Charles Leclerc and Albon, Joe Magnussen, Sebastian Vettel and Lance Stroll, Bottas. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Teo Pourchaire, Latifi and Carlos Sainz will start from the back of the grid. Which of these talented drivers will come out on top today? Mielenkiintoinen lähtöruutu sen kannalta, että siellä on britit, Russell ja Hamilton ottanut kärkisiä. Mä lähdetään sieltä 6 ja Schumacher sieltä 11. Katsotaan, meillä hyvä aika jo oli, nostin sitä yksi sijoitus. En nyt muista kuka siellä on ottanut rangaistuksia, mutta lähettää kuitenkin vähän korkeammalta kuin mitä alun perin oltaisiin lähdetty, mutta kilpailu on sitten oma asia. Niin on tuommoinen pieni virhe sitten, mutta onneksi se ei haittaa. Nyt vähän hiljempaa vaan tähän kuitenkin. 0,3. Pieni pyöräys tuohon, mutta onneksi näistä tulee kuitenkin tähän ghostingin, niin se ei nyt niin paljon haittaa, mutta kilpailu pariin. Noniin, tää on yksi meidän parhaimmista lähtöruudusta. En mä ainakaan, nyt ei tule ihan varma milloin ollaan oltu paremmaltakin lähtöruudulla, mutta katsotaan nyt minkälainen kilpailu tulee. Startti ainakin Gasly vastaankin näyttää ihan okolta, että päästään jopa ehkä, ei ihan rinnalle kuitenkaan, mutta päästään tässä. Täällä löytyy tota osuma Verstappenin kanssa, ollaan saatu meste osumaan, okei. Okay. Keneltäköhän sieltä irtosi siipi? Musta näytti vähän siltä, että se olisi ollut toinen. No niin. Katsotaan minkälainen tämä meidän setup on tähän enemmän mutkapainoitteinen. Ja siellä itse asiassa täällä on Gasly, se jolla on siivestä lähtenyt palanen ja nyt se hidastaa meitä tosi paljon. Nyt tästä ohi vaan ja halutaan päästä mahdollisimman nopeasti, että en kyllä usko, että edellä olevia päästään haastamaankaan missä vaiheessa, koska heillä on sen verran paremmat autot tällä hetkellä kuin meillä, niin nyt tulee Piastri meidän ohi. Mä säädin, että varikolla sitten kun käydään joskus, niin että saadaan vähän vähemmän siipeä, niin ehkä saataisiin suora nopeuttakin, koska siinä me jäähän nyt todella paljon. Kiinnostaisi, että minkälainen setup AI:lla on, mutta valitettavasti sitä vaan nyt nähdään oikeastaan mistä.
Okei, sitten pitää olla taas tässä tosi varovainen. Se on tosi hankalaa olla tässä varovainen, kun tää on niin nopea ja sit osutaan. Nyt pois tästä edestä. Schumacher ulkona kilpailusta. Onko Piastrikin? Piastrikin on ulkona kilpailusta. Ja 5 sekuntia. Et voi olla tosissaan. Onko meillä mitään rikki? Meillä ei ole mitään rikki. Okei, no se on hyvä puoli, mutta nyt varikolle. Onko meillä mitään, mitä voittaa laittaa? Kyllä me haaditotaan alle. Kyllä me haadella yritetään loppuun asti, mutta tuo oli semmonen, mitä me oltais kyllä haluttu nähdä ollenkaan. Et voi olla tosissaan turva-autoja. Siinä sitten muutama keskeyttää jo heti tässä vaiheessa. 5 sekuntia, niin se lähtee tässä nyt heti pois. Kyllä ton ootan nähdä, että pääsen näkemään uudestaan, että mitä siellä on tapahtunut. Tuo niin... Olihan tuo nyt mun virhe. Mä tiedän sen, että mun omasta pyörähdyksestä ollaan ulkona ja tämän takia sitten vielä Schumacher ja Piastri keskeyttää. Varsinkin Schumacherin kannalta, niin oltais... Kyllä kilpailun jälkeen on mun käytävä sellainen vähän pahoittelemassa tilannetta. Turva-auto tällä kierroksella sisään. Siellä on top 3 tällä hetkellä. Oliko Ricardo, Schumacher, Mick ja sitten toinen Williamsista, eli Leclerc taisi olla. Ehkä. En nyt muista tarkalleen, mutta meillä on etusivissäkin pientä damagea. Nähdään tästä, mutta toivottavasti tuo ei nyt pitäisi olla niin iso kuitenkaan. Mutta katsotaan, miten se meidän etusiiven downforcen laskeminen, paljonko se auttaa meitä, mutta tulee jo tässä vaiheessa album meidän ohi. Niin kuin, missä se safety car line homman? Sillä on kyllä softitkin, niin ei mitään mahdollisuuksia haastaa. Mutkissa sitten lähtee haastamaan sisäpuolelle. Me otetaan ulkopuolelta. Päästään ainakin Latifi ohi. Tälläkin ollaan nyt Gasly vastaan Vettel. Vähän actionia tähänkin väliin. Onko se niinku, että keskeyttääkö siellä Okoni vai? Taitaa keskeyttää ihan. Onko 3 rinna? 3 rinna ykkösmutkan. Gasly ja Sainz ottaa yhteen siellä. Huhhuh. Päästään todistamaan kovaa taistelua. Okon on ulkona kilpailusta. Sainz nyt napsi vaan noita sijoituksia aina yksitellen Latifi varikolla. Sainz vaan menee koko ajan. Nyt hoitti Tsunodankin ja hidastaa täällä tosi paljon kaikkia. Tämän kautta, tämän avulla päästään myös Gaslyn ohi. Tosi hyvä, tosi tärkeätä. Oi vitsi mikä. Ja Strollikin meinaa. Oi, mitä tekee Gasly? Kattokaa, ei tullut edes warningia siitä, kun mentiin pitkällä, koska niinku peli tajus sen, että Gasly puski meidät ulos radalta, mutta nyt käy kaikki tosi hitaalla täällä. Et onko tuo mediumit sen verran kuluneita vai mitä? Hää, mutta päästiin ohi ja seuraan sitten Theo Pourchaire. Schumacher varikolla myös. Norris varikolla, okei. Päästäkö Norris muuten eteen tässä heti? Ulkokautta. Ei tajata päästä. Oi, siellä Norris käy vähän pitkällä taas. Siellä Pourchairen kanssa tappelu käynyt vähän kuumana, niin päästään me vähän lähemmäs kuitenkin. Okei, nyt ollaan lähellä. Tällä suoralla on päästävä ohi. Vähän ERS tähän alkuun ja ERS-DRS-kombo, niin ohi mennään. Toki kyllä haastaa vaikka, mutta switchback on aivan upea. Sainz varikolla, Russellkin varikolla, Chu, Leclerc, Hamilton. Okei, siinä meni paljon porukkaa varikolla, joten mä oon tällä siellä 4. Kyllä niinku Schumacher tulee haastamaan meitä pakosti, tai ainakin niin uskoisin. Silläkin mediumit, joten sillä on niin paljon, sillä on muutenkin tuoremmat renkaat kuin meillä ja mediumit, niin se tekee tästä meillekin vaikeaa vielä. Mutta tässäkin nähdään oikeasti se, että niin kun Bottaksenkin Alfa Romeo on niin paljon hitaampi kuin meidän auto, niin me pystytään
ja pystytään haastamaan nopeasti sitä ja näin, mutta sitten joku McLarenkin, mikä on niin paljon korkeammalla kuin me, niin ei meillä ole mitään mahdollisuuksia. Mutta suoranopeus silti, se on jotenkin tosi jännä. Keltainen lippu, siellä on Norris käynyt vähän pitkänä. Ja Bottas ei jätä meille kyllä yhtään tilaa. Siellä on Bottas käynyt vähän pitkänä taistelussa Magnussenia vastaan. Anteeksi, Norris. Onkohan Norris saanut damagea? En usko, kun ei ainakaan jää meille, niin... Me päästään ainakin Bottaksen ohi. Bottas kyllä vähän kolautti tuohon meidän autoon, niin... Niin oli kyllä vähän... Oli kyllä aika paha, mutta... Katsotaan nyt. Ei, Norriksella ei ole damagea. Magnus se menee varikolle. Tämän kauden voimasuhteessa, mutta toivottavasti ensi kaudella, neloskaudella nähdään jotain muutoksia. Hamilton tulee helposti meidän ohi ja... Meillä ei ole mitään mahdollisuuksia haastaa häntä. Nyt on sitten Schumacherin aika tulla meidän ohi. Meillä ei ole mitään mahdollisuuksia haastaa. Kattokaa tätä vauhtieroa. Huhhuh. Katsotaan mikä meidän huippunopeus on. .303 oli nyt tossa, joten vertailla vähän huvikseen vaikka Schumacheri meidän edellä. Mikä on hänen huippunopeus tossa suoralla? Ei. 325 käy hän. Okei, kyllä se kertoo pienen ero. Se on melkein, tai se on noin 25 kilometrin tuntinopeusero, niin on aika suuri. Ja jos DRS ei edes anna niin iso ero, se antaa joku 20 kilometriä tunnissa lisävauhtia, niin kyllä se pikkusen nähdään se, että suora vauhtia meillä ei ole tässä setupissa ollenkaan. Mun pitää Yhdysvaltoihin ottaa uusi setup käyttöön, etsiä ja tehdä hyvä semmoinen. Et voi olla tosissas. Me taas ajetaan sijalla 4. Meillä olisi tulossa jopa ehkä ihan ok pisteitä. Miten tää on mahdollista enää? Nyt on pakko katsoa kyllä, että montako keskeytystä me ollaan saatu moottorivian takia. Tai me se katsotaan kyllä ensi jakson alussa, mutta silti. Et voi olla tosissas. Kilpailun tulokset tässä. Norris, Hamilton, Schumacher top 3. Leclerc saa myös 4 pistettä ja myös Bottas saa 1 pisteen. Alfa Romeolahan se on hyvä tilanne. Mutta Sainz nousee jopa 16 sijoitusta. Myös erittäin kova tulos. Mä en voi käsittää vieläkään tätä, että Ratska Racing ei saa kumpikaan pisteitä. Todella pettynyt voin olla. Schumacher ohittaa Schumacherin. Molemmilla 33 pistettä. Konstruktorit näyttää tältä. Williams ohittaa Haasin. Se on iso juttu. Mutta seuraavaksi sitten Meksikon GP, kauden toiseksi viimeinen kilpailu. Siitä tulee mielenkiintoinen, en vieläkään ymmärrä. Toivottavasti siellä ei tulla näkemään moottoriongelmia. Mutta hei, jos tykkäsit videosta, pistäkää videoita tykkästä, tilatkaa kanavan, jos olette uusia. Ja me nähdään sitten seuraavan videon kautta streamin parissa. Se oli Ratinko25. Heipä hei!